Hyvää iltapäivää. Mun nimeni on Leena Ripatti ja olen erittäin mielelläni puhumassa tässä nuorten jälkeen. Mä olen nimittäin työkseni opetuksen kehittäjä Helsingin yliopistossa valtiotieteellisessä tiedekunnassa, jossa myös opetan itse. Ja voin sanoa, että mä kannatan äärimmäisen lämpimästi tätä koulupalveluna konseptia ja olen ylpeä Espoosta, Otaniemestä ja Aalto-yliopistosta ja teistä kaikista opettajista ja lukiolaisista, jotka olette tässä mukana, koska on pedagogisesti äärimmäisen arvokasta ei paitsi teille lukiolaisille päästä yliopistoyhteisön jäseneksi, vaan myös yliopiston opiskelijoille on pedagogisesti todella tärkeää, että he näkevät keskuudessaan jo sen seuraavan kasvavan sukupolven. Nyt kun olen kuitenkin puhumassa täällä Otaniemi-seuran puheenjohtajana, niin haluaisin kiinnittää huomion siihen, että Otaniemelle on niin kauan kuin TKK on tällä alueella toiminut, ollut tyypillistä se, että Otaniemessä yhdistyy tutkimus, opetus, opiskelu, pienten lasten koulunkäynti muuhun elämään. Täällä tehdään Suomen tulevaisuutta, täällä kehitetään täysin uudenlaisia ratkaisuja, mutta täällä myös eletään sitä inhimillisesti merkityksellisintä elämää, jota jokainen meistä elää omassa kodissa. Ja olenkin ajatellut, että Otaniemeen syntyy jo 60 vuotta sitten se älykäs yhteisö, josta nyt muun muassa esimerkiksi Espoossa ja Aallossa ja monissa muissa paikoissa niin mielellään puhutaan. Nimittäin Otaniemi-seura tarkoittaa niitä ihmisiä, jotka muuttivat Otaniemeen rakennettuihin uusiin taloihin 60 vuotta sitten. Nämä talot rakennettiin teknillisen korkeakoulun perheellisille opettajille ja opiskelijoille. Noissa taloissa, joissa siis me nyt asumme, on Aalto-yhteisön juuret TKK:n osalta. Ja kuunneltuani näitä puheenvuoroja täällä tänään, mä haluaisin murtaa sellaisen ikään kuin rajan, joka monissa meidän puheenvuoroissa on, että me hahmotetaan tämän alueen asukkaat ja yliopisto sekä muut toimijat jollakin tavalla erillisiksi toisistaan. Emme me ole erillisiä, koska me, jotka asumme Otaniemessä, meillä on tyypillisesti aivan erityinen syy siihen, että olemme rakentaneet tänne pysyvän kodin. Me olemme tämän alueen yliopiston entisiä opiskelijoita tai sen tämänhetkisiä opettajia ja tutkijoita. Me olemme yrittäjiä tämän alueen yrityksissä, me olemme startuppien perustajia, me olemme työntekijöitä noissa yrityksissä, me olemme konsultteja, analyytikkoja kansainvälisissä tehtävissä ja niin edelleen. Ja mä itse ajattelisin, että pikemmin kuin asukasseurana Otaniemi-seura ehkä kannattaisi mieltää niin kuin alumneihin rinnastuvana ryhmänä tässä yliopistoyhteisössä. Meillä pyörii tuolla meidän standilla keskuudessamme asuvan Johanna Paanasen tekemä valokuvasarja, ja mä toivoisin, että ehtisitte tässä tilaisuudessa vielä katsoa nuo kuvat, koska ne kertoo siitä, jonka me tämän alueen asukkaina ehkä sitten tuomme vähän niin kuin sellaisena lisätuliaisena tähän kuvioon. Nimittäin me tuomme sen kiintymyksen ja rakkauden Otaniemeen, joka syntyy siitä, että me vietämme ja olemme viettäneet täällä satoja tuhansia ja kymmeniä tuhansia päiviä ja öitä. Ja ne meidän oman elämän merkityksellisimmät hetket sijoittuvat juuri tänne. Joten kun mä itse näin eilen illalla tuon Johannan tekemän kuvasarjan, niin mä ajattelin, että nämä kuvat kertovat nimenomaan rakkaudesta. Ja siellä kuvissa ehkä on sitten läsnä myös sellaiset tämän alueen toimijat, jotka eivät ole tänään saaneet ollenkaan ääntä, kuten pienet lapset ja sitten jo ihmiset, jotka ovat tehneet hyvin pitkän elämän tähän yhteiskuntaan vaikuttaen. Haluaisin ihan lopuksi vielä siihen otsikkooni viitaten, jonka annoin tätä tilaisuutta varten. Se oli, että bussipysäkin yhteisöstä muukalaisten metroon, niin haluaisin ihan lyhyesti viitata, mitä sillä tarkoitin. Nimittäin kuten todettua, nämä tämmöiset yhteisön
juuret Otaniemessä ovat hyvin vahvat ja niistä Otaniemiseuran tälläkin hetkellä erittäin vahva yhteisöllisyys koko ajan ammentaa. Ja sen eräänlainen symboli ehkä oli se, että meidän yhteisön yksi treffauspaikka oli aina arkiaamuisin toi pysäkki nimeltä Dipoli, jossa me odotimme busseja 102 ja 103 Helsinkiin. Ne oli suuremmoisia ainutlaatuisia hetkiä kokea yhteisöllisyyttä omassa arjessa. Mutta nyt metro viittaa sitten jo toisenlaiseen kaupunkikulttuuriin ja yhteiskuntaan. Ja mä haluaisin ihan lyhyesti yhteiskuntatieteilijänä sanoa sen, että ei ole mitään syytä pelätä tämän kaltaista muutosta, koska sellaiset ikään kuin ennakoimattomat sosiaaliset suhteet toisilleen tuntemattomien kesken ja muukalaisten kasvot, jotka ilmestyy kaupungin katukuvaan, niin ne ovat erittäin selvä merkki todella tärkeästä yhteiskunnallisesta muutoksesta. Silloin on aina keskeisellä tavalla tasa-arvon edistämisen ja niin kuin yhteisemmäksi tulevan maailman luomisen mahdollisuudet läsnä, kun meille tuntemattomat kasvot ilmestyy meidän kadulle. Ja tähän muutokseen me lähdetään Otaniemiseurana ilolla ja ylpeydellä antamaan oma panoksemme. Kiitoksia.